Jees. Säs pikku homma, että tosiaan toi Telecasterin rakennussarja ei ollut ainut sarja, mitä mä tilasin, vaan tilasin myös, kyllä, Stratocasterinkin. Tää Stratocaster ei tuu mulle itelleni, vaan tää tulee Mikko Juhannikin. Tosiaan mulla on niinku päällimmäisenä ajatuksena se, että lähtisin rakentamaan Mikko Juhannille Stratoa. Se on niin monta vuotta siitä puhunut. Ja hänelle ei sellaista ole, hän on soittanut samalla kitaralla 10 vuotta. Tosiaan äijällä on synttärit kohta. Ja nyt sitten tulee tänä kesänä kuluneeksi 10 vuotta, että ollaan yhdessä soitettu ihan sieltä death metallista, black metallista sinne rockiin ja punkkiin ja melodiseen kitaran rockiinkin, post-rockiin. Katsotaan minkälainen tuo setti on. Jeppis jeppulis. Avataas. Kyllikki kyy. Joo, täällä on ohjeita useammalla eri kielellä. Taas täältä ensimmäinen lodio. Sieltä meiltä löytyy elektroniikka. Plexi, aika mielenkiintoinen. Täällä meillä on näköjään. Täällä on kampi. Ruuvattavaa mallia. Oikein hyvä, todella hyvä. On näköjään mikitkin laitettu plexiin suoraan kiinni. Tää on aika hyvä. Joo, mikit on plexissä kiinni. Mut siis mehän ei mennä tällä plexillä, vaan ajattelin, että omana tavaramerkkinä olisi tämä. Koska tuohon omaan Telecasteriin laitan kans helmesplexin, niin heitetään tähän mikonkin sitten tuohon. Sitten runko. Oi, oi, oi. Oikein nätti. Näkee kyllä selkeästi, mistä on liimattu, mutta se ei haittaa oikein. Meillä kuitenkin tulee plexi tuohon päälle. Varmasti tulee kyllä kuviot näkymään, kun petsataan tämä, mutta oikein hienosti tehty tuohon loivennus. Kyllä, tää on oikein kevytkin itse asiassa vielä. Vaikuttaa todella hyvältä. Täällä meillä todennäköisesti on sit vielä kaulaa. Kyllä, täällä on kaula. Joo, ja kaula on itse asiassa tismalleen samanlainen kuin mitä tuossa Telecasterissa. Vähän kyllä erilaiselta tuntuu käsittely tässä, että sit vähän tuntuu, että tätä kun ohentaa, niin tätä välttämättä kyllä ellei tiedä tällaisekseen. Mietin kyllä, että tarvikohan näitä edes. Vaikuttaa olevan joku käsittely. Tuntuu kyllä todella hyvältä tää. Todella, no ei liukas, mutta ja mallikas, että muotoilee vaan sitten tämän lavan oikein. Kyllä, tää on oikein bueno. Tosiaan saman aikaan kun tota teleäkin väsään, niin väsään myös aina tätä Stratoa. Ja jokaisen vaiheen myöskin tallennan. Tullaan näkemään blogissa ja no, tässä blogissa te tuutte näkemään nämä kaikki putkeen, koska tän kuuluu olla Mikko Juhannille yllätys. Niin, seurataan seuraavaan vaiheeseen. Ja niin. Tosiaan, missä tämän MJ-kasterin kanssa mennään? Joo, siinä on myös sellainen, että vaihdoin noi mikit tästä plexistä alkuperäisestä nyt tähän Harley Bentonin vastaavanlaiseen helmiäspleksiin. Eli siellä on jo mikit paikoillaan ja potikoiden alle piti, sinne piti porata reijät, että ne sai pysymään paikallaan. Eli käytännössä niin tässä plexissä ei ollut näitä potikoiden tällaisia pienimpiä reikiä. Niin 3,2-millisellä koranterellä tuli ne vedettyä. Niin, tosiaan tämän Straton kanssa ollaan siinä vaiheessa, että päästään operoimaan sit kaulaa ja sit päästään hiomaan myös tätä runkoa. Päästään tätäkin petsaamaan, niin meillä alkaa olla melko hyvässä mallissa tämä.
Joo, samaan aikaan kun tota Teleä tehtiin, niin tehtiin myös sitten tätä Stratoa. Tässäkin alkaa olemaan jo aika napakassa kunnossa sekin. Että tosiaan tässäkin niin välihionta ja sitten sen jälkeen vielä pari kerrosta petsiä ja sitten lakkaus. Ja runko on sitten valmis. Tosiaan välihiottua tuli myös tämä Strato. Niin sekin on oikein sileässä kunnossa ja jotenkin tuntuu, että jopa tää Strato olisi ottanut ehkä vähän paremmin ton petsin vastaan. Tää jotenkin muutenkin ihan eri tavalla tää puumateriaali tämän kyseisen rungon kohdalla käyttäytyy kuin toi Tele. Mut katsotaan. Vedetään tähänkin viimeiset petsit. No niin, saatiin toi Telekin kondikseen, niin saatiin samalla heitettyä tää Stratoki. Ja ihan eri tavalla kyllä, eli tämä ton petsin kanssa. Siis tämähän otti tosi hyvin pintaansa kaikki. Jäänyt mitään sellaista ylimääräistä. Ja todella nätti on toi kuviointi. Se on juuri sellainen, kun minä halusin, että tämä on. Ja niin tosiaan vaikka noitten pitäisi olla ihan samaa materiaalia noitten runkojen, eli lehmusta, basswood, basswood, miten se lausutaan, niin toi Telecaster eli ihan eri tavalla sen kanssa. Se ensimmäinen petsaus, niin kuin videolta aikaisemmin näkyykin, se tuntuu, että se vaan hävisi se petsi jonnekin. Että eikö se imennyt sitä, vai imeytyykö se saman tien? No, todellisuudessa se vaan imeytyi sinne. Et niin paljon huokosempaa oli toi puu. Toi Strato taas, niin se otti tosi hyvin kaikki siihen pintaan. Mutta että loppujen lopuksi ne on ihan samannäköiset kuitenkin tällä hetkellä. Niissä on yhtä monta petsikerrosta, eli 4 petsikerrosta nyt. Ja yhdellä välihionnalla mentiin. Eli 2 petsikerrosta, välihionta ja sitten taas petsit päälle. Mietin, että tosiaan olisin nyt vielä hionut, mutta nyt heitetään suoraan se lakka. Se on nyt sen näköinen, kun mä haluan, että se on. Niin vedetään se kiva 70 lakka päälle. Joo, tosiaan eilen rykästiin Tele ja Strato on nyt lakat. Ja nyt on pakko sanoa, että tää Strato onnistui erinomaisesti. Oikeastaan voisi sanoa, että melkein paremmin kuin toi Tele. Siis tää on aivan käsittämättömän upea vehje, että kyllä nyt tuli kieltämättä sellainen miele, että pitäisikö mun itsellenikin tehdä tämmönen Strato kans. Tää on aivan käsittämättömän upea, vaikka itse sanonkin. Että tosiaan, kyllä se nyt tuntuu hieman itse tehdyltä toi pinta. Siinä on kuitenkin vaan sen verran ohut lakkakerros. Mutta että en halunnut rykästä sitä lakkaa liikaa, koska se vaikuttaa sitten tuohon sointiin. Mutta joo, tästä tulee todella komea keppi. Tästä tulee todella komea. Ja nyt sitten mennään tämänkin kaulan ja varsinkin sen kaulan lavan kinkkuun. Ja sitten päästään jo melkein pistää sähköä kiinni ja kokeilemaan. Katsotaan. Mennään eteenpäin. Joo, tosiaan. Nyt käydään sitten tuon Straton rungon kimppuun, että katsotaan, että toi Tele onnistui ihan sairaan hyvin, meni todella nopeasti, kestiköhän mulla 1,5 tuntia sen kasaaminen. Mutta nyt pistetään sitten kasaan toi Straton runko.
tosiaan tehtiin Latecasterin kaula, mut sit samalla tehtiin myös MJ-kasteriin. Ja ne on suht samanlaiset kyllä. Ehkä toiseen tuli vähän pyöreämpi toi päänleikkaus. Kaulat on suht samanlaiset kyllä, 19,5 milliä molemmat. Mutta että jätin suosiolla tätä MJ-kasteria pikkasen niinku profiililtaan enemmän litteäksi, koska halusin enemmän semmoista Ibanez-maista vipaa. Omaa halusin tässä nämä Jacksonia. Jeppistä juuta. Eli saatiin tämä Latecasterin kaula valmiiksi ja samalla saatiin myös MJ-kasterin kaula. Nää on samat jutut tehnyt, näissä on samat osat. Et lavan malli nyt ehkä on sattuneesta syystä hieman erilainen, mutta käytännössä nämä on ihan samat. Mutta heitetään myös MJ-kasterin kaula kiinni. Ja tosiaan, nyt kun saatiin tämä Latecaster valmiiksi, saatiin samaan aikaan myös Mikko Juhannelle menevä MJ-kaster. Eli muuten, lähestulkoon samat speksit, paitsi että tää on Strato. Mutta joo, kaula on kanssa se 19 milliä. Virit on vähän lelut. Ja pleksiä jouduin jonkin verran kans muokkaamaan. Mut että ne on kans nyt oikein pätevän näköinen. Ei niin perinteinen Strato. Pistetään kielet kiinni ja lähdetään testaamaan. Niin, koska käytännössä nämä kitarathan tulee olemaan ihmisen kaudennosta signature-kitarat, niin niihin heitetään silloin tällaiset Daddarion kielisetit. Eli heitetään EXL 116, eli 11-52. Ja harkitsin myös 10-settiä, mutta ajattelin, että itse ainakin välillä tiputaan tuosta D-standardista välillä drop C-hen, niin parempi olla vähän sitä bottom-endiä siellä. Et tosiaan niin on medium top ja heavy bottomi. Tää on oikein pätevä kielisetti. Tää on sen vähän sellaista munaa. Mutta joo, ei muuta kuin kielet kiinni. Joo, eli nyt on kielet kiinni. Ja action on valmiiksi aika matala. Luulen, että Mikko tulee tästä dikkaamaan. Ruuveja jouduin vähän kiristämään täältä, että saatiin siis jousia jouduin kiristämään, eli ruuveja enemmän tuonne sisään. Saatiin toi talla pysymään tuon rungos kiinni. Se vähän niinku edelleenkin meinais elää, että vois vieläkin tiukentaa kyllä, mutta kokeillaan miten se menee tällä. Okei, ensimmäinen kliinitesti. Ei pörkele! Ai. Nyt on melkein pakko kokeilla yhtä juttu. Thank you.
tosiaan, soundithan on siis jotain aivan käsittämätöntä. Ottaen huomioon, että kuitenkin kyseessä on 69 euron Harley Benton setti. Ja tosiaan, niin no okei. Jos lähdetään ihan miettimään lopullisia kustannuksia, niin tää hinta pyörii todennäköisesti 130-150 euron välillä. Plus sit totta kai vielä se käsittämätön määrä työtunteja. Tää on kyllä sen arvonen ja voi luoja. Varmasti tulen rakentamaan itselleni myös samantyylisen tai eri värisen, koska nämä soundit on tässä jotain aivan käsittämätöntä. Että olin todella skeptinen näistä mikeistä, mutta että kyllä mun on pakko sanoa, että nyt meikäläinen ylätettiin kyllä puun takaa. Tää on aivan jumalattoman kuulonen keppi. Ja siis tuntuma, tää on melkein kuin Jemillä soittas. Siis tää, nyt on pakko itseäni kyllä kehastaa, että nyt tuli niin perkeleen pätevä peli, että että jos haluat, että rakennan sulle vastaavanlaisen, niin pistäpä mulle kuule sähköpostia tai kommenttia tohon alle, niin lähetään sullekin rakentelemaan tällaista, totta kai korvausta vastaan. Mutta tämä on kyllä niin kuin, voi hyvä juoja. Mutta eiköhän mä anneta tää Mikko Juhanille sit seuraavaksi. Mikko Juhani, ensimmäinen kosketus Latecasteri. Kyllä se kitaralta näyttää. Sopivan tällainen fiilis siltä. Punk. Tää on kyllä onnistunut tää. Tuntuu aika ibalta. Tuntuuko? Kun hain just tätä iba jaska fiilistä siihen, niin eikä siinä muuta. Ne. Käytännön kokeilu vielä myöhemmin. Mut juhlallisuudet. Hetkinen, me tarvitaan varmaan noita... Tää pitää laittaa jollain. Nastoja. Olisiko se jopa ihan tänne ylös? Ja totta, käy. Noin. Meiltä huhtikin saa nyt jäädä. Jaskan rentää sen vai. Kyllä tosiaan aikoo. Ehkä se antaa vaan tollain liehu aika sitä tolleen. Se on true. Oli tässä hei yksi toinenkin juhlallisuus. Se on sulle. Ai joo. Avaa ja kato. Älä saatana. Kyllä. Mitä? Onnea siitä, että ollaan suotettu 10 vuotta ja syntymäpäiviä vielä kans etukäteen. Oot niin puhunut ja mä yritin kaikkeni, että teikäläinen saisi niinku minkäännäköistä käsitystä. Tää siis tuli niinku niin puhuta kyllä. Se on nyt Laho Musicin MJ Caster 10. Tervetuloa Laho Musicin endorsement artisteiksi. Ihan teikäläisen spekseille tehty. Semmonen vehjäs. Ei oo kyllä ikinä ollut tollasta yllätä. Avataan koulu sinne kitaroille. Odota. Uusille kitaroille ja 10 vuodelle. 10 seuraavalle. Se on kyllä ehdottomasti. Todi, tykkäs lahjasta. Yes!